Sä oot pilannut mun maineen. Toivottavasti sanat oot tyytyväinen saavutukseesi. Ja mitä se sulle kuuluu? Jaahas! Kuules tyttö, mä olin kauppias jo silloin, kun sä olit vielä kapaloissa. No niin mä teenkin. Mä kerron asiasta poliisille. Mä arvasin sen. Panitkos muuten sinä autos lukkoon? Mitä ihmettä se sua liikuttaa? Tommosen takia pitää herätä hyvästä unesta. Terve. Mitäs toi tarkoitti? No mun puolesta sä voit pitää vapaata niin paljon kuin sä lystäät. Mutta muista, että palkka se maksetaan ainoastaan tehdyistä työtunneista. Tämä on kuullut joskus aikaisemminkin. Tällä nykyajan nuorilla on tosi outo ja kallis maku, niin kuin eilen nähtiin. Totta kai. Sitä mä just en halua. Älä sinä kuule tyttö puhu asioista, joista et mitään tiedä. Ei mulla mitään ongelmaa. Kerropa mulle, että teetkö sä tän vaan kostaaksesi mulla. Asiahan on sitten sille selvä, señorita. Ai minä vai? Ai jaa, mä en oo varmaan kuullut puhelinsa. Ei mene. Terve. Mä arvasin sen. Terve. Jaahas. Ja mitä se sulle kuuluu? Ja mitä se sulle kuuluu? Sä oot pilannut mun maineen. Toivottavasti sä oot tyytyväinen saavutukseesi. Paska.